Kiitos kyydistä. Olkaa hyvä. Nähdään kultaa illalla. Joo, tullaan varmaan joskus 8 maissa. Joo, moikka. Moikka. He tulevat nyt jo. No, nyt on Eevan aika herätä. Hei! Hei Maija. Eeva nukkuu vielä. Menen herättämään hänet, niin tulkaa sisälle. Kyllä. Viekää kamat tuonne eteiseen. Selvä. Herätys Eeva, sinulle tuli kavereita. Voit mennä, tai siis tai voit viedä Ainon tuonne Eevan luokse, hän heräsi. No Aino, mennäänkö? No niin Aino, voit jäädä leikkimään Eevan kanssa. He jäivät tutustumaan sinne. Selvä. No katsotaanko se uusi talent show, mikä meidän täytyy katsoa. Nostalgiapärinöitä. Katsotaan vain. Voidaan sen jälkeen vaikka sitten syödä. Me syömme kyllä kotona. No, kahvitella. Se käy. Ole sinä vaan siinä. Minä hain itselleni penkin. Voit sinä tännekin tulla? Tai sitten ne voin näyttää oman penkin. No niin, aloitetaan. Ouch. Todellakin. Minä menen katsomaan, miten lapset pärjäävät. Okei, kerro sit mitä tapahtui. Joo. Voi, Eeva, onko hauskaa? Joo. Mukavaa, että tulette toimeen. He tulevat oikein mainioisesti toimeen. He ovat ottaneet kaikki Eevan lelut siihen lattialle ja leikkivät hertaisesti yhdessä. Voi, kuinka suloista. Mennäänkö nyt kahvittelemaan? Joo. No niin, tässä ensimmäisessä sinisessä kulhossa niin on kaikkia juotavia ja toisessa kulhossa on sitten pieniä puurtavia. Selvä. Minä haen tämän penkin täältä. Joo. Ota vain mitä haluat. Joo. No niin. Kello on jo 8. Voi ei, meidän pitää lähteä. No, tärkeintä on, että lapsemme tutustuivat. Niin onkin. Käyn hakemassa Ainon, niin lähdetään. Joo. No Aino, oliko sinulla hauskaa täällä? Joo! Selvä, lähdetään nyt kotiin. 2 vuoden päästä. Äiti, milloin ne tulee? Varmasti pian. Jee! No niin, nyt he tulevat. Ai hei! Hei. Tuleeko nyt siis Aino meille yöksi? Joo, olisin tuomassa hänet. Selvä. Moi! No hei Aino. Moi Maija. Moi Eeva. Aino on ollut ikävää. Niin, me nähtiin silloin viimeksi niin siellä päiväkodissa. Niin. No niin, hei Liisa. Hei Maija. Nähdään sitten paremmalla ajalla enemmän. Kiitos kun pystyt hoitamaan häntä. Eipä tässä mitään. Vapaa viikonloppu. Kiitos vielä kerran. Hei hei. Hei hei. Moikka äiti. No niin, hei tuu. Me leikitään koko yö. Jep. Huomen aamulla. Oi ei. Nyt on jo niinku aamu.
Mun pitää lähteä. Niin. Mennään. 8 vuoden kuluttua. No niin, nyt pitää laittautua. Mä näen tänään vihdoin mun bestiksen. Mun pitää olla 4 kaupungilla. Kello on 20:04, joten mulla on 20 minsaa aikaa. No, nää aurinkolasit on viime vuoden mallistoon, niin välttämättä mä en halua näitä laittaa. No ei, mun pitää olla kuitenkin tyylikäs mun bestiksen seurassa, kun me ollaan nähty pitkään aikaa. Niin tää on tosi harvinaista, että me nähdään. No, tää saa nyt olla täydellinen, koska mä oon käyttänyt 20 minuuttia siihen, että mä etin vaatteita ja nyt mulla on ihan sairaan kova kiire. Ja mun pitää vielä harjaa turkki ja pakata kamat. Harjalaukkuun, peililaukkuun hätätilanteita varten ja sitten vielä tää mun kahvi. No niin, nyt mun laukku on pakattu ja nyt pitää vielä lähteä ja ohittaa äiti. No niin äiti, mä lähden nyt. Ai minne? Montako miljoonetta kertaa pitää sanoa, että mä oon lähes nyt Ainolle tai Ainon kanssa shoppailee? Onko sinulla rahat? On. Onko sinulla puhelin? On. Mulla on kaikki mitä mä tarviin, ymmärrätkö? Okei. No, puspuskulta, nauti päivästä. Todellakin. Heippa, heippa. Milloinkohan se tulee? Kello on jo 4:10. Sori, mä oon myöhässä. Oh my god, ihanat korvikset. Ai kiitos, sulla on tosi ihana hame. Eihän oo, tää on viime vuoden mallista. Siis eihän oo. Nyt myydään kaupassa vieläkin. No niin, jossain kirpputorilla sun korvarenkaat. Hei, nää on vuoden 2016 mallista. No niin, mut ei korvarenkaat vanhennu. No ei kai sitten. Mitäs me tehdään ekana? Mä ajattelen, että kun me ollaan nyt täällä, niin kun täällä on se puisto, missä me tavattiin, mä ajattelin, että mä voitais mennä sinne. Ota mua. 20 vuoden kuluttua, kun tytöt olivat aikuisia ja olivat muuttaneet yhteen. No mitäs tekisimme tänään? Mentäisinkö uimarannalle, kun nyt on kesä? No juu, tänne paahtuu. Mennään vain. Tule. Okei. Haluaisitko tulla tänne varjopaikalle? En mä halua ottaa aurinkoa. Okei, no pitäisikö sun ottaa aurinkorasvaa? No ei. Mut sähän sanoit joskus, että sä oot tosi herkkä auringolle. No se oli joskus silloin. Mä haluan nyt nauttia tästä. Okei sitten. Eikö sä rakasta mua? Rakastan. Sä oot tärkeintä, mitä mulla on ikinä ollut. Ja rakkain. Ja ihanin. Sä oot maailman parhain tyyppi ikinä. Sä oot maailman rakkain tyyppi ikinä. Sä oot koko universumin rakkain tyyppi. Säkin. Puolen tunnin kuluttua. Hei Eeva, mennäänkö uimaan? Mulla on ainakin tosi kuuma. Eeva, mennäänkö uimaan? Eeva! Eeva, huhuu! Oh my god, Eeva on ihan punainen. Eeva, huhuu! Sillä on varmaan auringonpistos. Ja jos se ei kestä paljon aurinkoa, niin se on varmaan vakavaa. Mä pitää soittaa äkkiä. 112. Bing, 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 bing. Hätäkeskus. Moi, niin me ollaan täällä Kurikkalan uimarannalla ja mun kaveri niin on pyörtynyt varmaan, kun se on tosi herkkä auringolla. Se on ihan punainen ja se vaan on nukahtanut tohon ja se on ihan punainen, se ei herää millään ja se on kuulemma tosi allerginen auringolle, että se ei kestä kauaa. Okei. Me lähetämme ambulanssin, eikö se ollutkin Kurikkalan uimaranta? Joo, Kurikkalan uimaranta se on. Selvä. Lähetämme ambulanssin. Okei. Piipaa, piipaa, piipaa. Tule. Joo. Niin, tässähän on.
Selvä, osaisimmeko hänen henkilöllisyydet? Hänen nimensä on Eeva. Selvä. Viedään hänet äkkiä ambulanssiin. Kyllä, emme ehdi tutkia häntä tässä. Joo. Haluaisiko tulla mukaan? Vastaan nopeasti. Totta kai, en jätä Eeva yksin. Selvä. Eeva, sä pärjäät kyllä. Piipoo. Eeva. Toivottavasti sinä selviät. Sinun täytyy valitettavasti nyt poistua. Meidän täytyy alkaa hoitaa Eevaa, ettei hän kuole. Selvä. Piip. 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 Mitä tapahtuu? Piip. Oh no, Eeva. Haen äkkiä apua. Piip. Voi ei. Eeva ei hengitä enää. Tämä täytyy kertoa Ainolle. Aino, haluaisitko jutella? No mitä? Meillä on ikäviä uutisia. Ei kai se ole vain sitä, mitä minä luulen. Jos sinä ajattelet, että hän on kuollut, niin olet aivan oikeassa. Onko Eeva kuollut? On. Aurinko on vaarallisempaa, miltä se näyttää.